Pienistä puroinsinööreistä tulee aikanaan voimalaitosinsinöörejä, ja he näkevät Koskessa muutakin kuin luonnon kauneutta. He haluavat rakentaa voimalaitoksen, kuten pikkupoikana vesipyörän kevätpuroon. Vuotoksen allas on tarkoitus rakentaa tähän niin, että se ulottuu tuonne suuntaan noin 15 kilometriä ja tuonne taustalle noin 10 kilometrin päähän. Tämä tila on yksi tuomiotaan odottavista. Täällä on eletty odotuksessa ja epävarmuudessa jo vuosia. Metri pitäisi olla vettä ainakin tässä pihalla. Teidän pitäisi muuttaa pois sitten kokonaan. Ilman muuta. Jos te saisitte päättää asian, niin... Ei tulisi allasta. Ei nyt eikä koskaan. Niin me ollaan jo niin iäkkäitä, että sehän saattaa meillä kyllä tulla lähtö, mutta kampoin panna loppuun asti. Me kyllä istuvat tuossa portailla takaimon kannalla niin kauan nousko vesi, eli hukuttakoon vaan meidät. Että me timeillä ei kyllä. Isännät, jotka oli tuossa, niin ne lähtivät, mutta eihän me lähetä, kun minä olen Kipinämikko vaan, niin ei sitä saa jättää kylmille. Kipinämikko on velvollinen siinä, se pitää hoitaa sitä hommaa. Jos ei vaan alkanut kukaan myymään täällä vuotosalueella noita maitaan, että olisi kaikki pysyneet sanansa takana. Mutta se aurinko alkoi paistamaan mukavasti. Sano, heti huomasin, että kaikki ei ole paikallaan. Voi piru, kun ovat myllin parikallellaan. Tällä. Avantouintikausi alkaa Sallassa, missähän avannossa ui, ei nyt ole vielä jäitäkään. Jaha. Ja uiminen on hyvä liikuntamuoto. No joo. Sano, että älähän jahkaile, vaan tartu reippaasti luuri ja ilmoita itsesi mukaan joukkoon, että saa harjoitella uintia siellä rapakossa, kylmässä veessä. Pohjois-Suomen vesioikeus oli sirkuskiertueella pelkosen. Nyt talven aikana se pitäisi tulla päätös tänä talvena. Vesioikeuden porukka oli täällä käymässä, niin siinä oli Kemijoki-yhtiön tuomarit ja viemärit istu täällä ympäri pirttiä. Ja minä sanon, että jos Kemijoki-yhtiö tarvitsee näitä meidän maita, niin jos me saadaan vaimoni Impin kanssa ottaa reput selkään, niin me noussaan tuohon maantielle ja lähdetään kävelemään. Että me kyllä pärjätään, mutta minä en tiedä, pärjääkö Kemijoki-yhtiö sittenkään. Ei kukaan sanonut juuta eikä jaata. Se on mukavempi katto, että maa on käytössä, kuin se, että se pajukko alkaa kasvamaan. Sitä ei ole semmoista ihmistä, joka voi määritellä hintaa sille ja tuleville sukupolville. Se on, pitää tuommoinen säilyttää. Minä sanonkin, että joka noin tyhmiä kauppoja menee tekemään. Sanokaa, että Kipinämikon laskuun saattaa ottaa pari kolme metriä narua ja sitten margariini pakan, että kai tiedätte, mitä teette sitten niillä. Pitäisikö se turistille alkaa tekemään? Ei kuule, ei me niin köyhiä olla, että kannattaa turisteille myyä mitään. Se on parempi, että... Ohihan ne ajelevat. No sehän on selvä. Se vissiin näkö alkaa heittämään. Ei
enkä minä enää pysty tekemäänkään. Kyllä se on asia niin, että ei se tuo käsienvapina oikein auta siinäkään hommassa. No teepä sinäkin se toinen ristikko siihen. Kyllä se sitten sinulla kerrakaan käyttää. Annahan vielä, kun minä katson uudestaan. Impi on semmoinen kaveri, joka auttaa aina minua näissä. Yhtä matkaa me on kuvettu aina noissa hommissa. Hän oli naapurissa palvelijana tuossa, mutta se oli arka paikka, että naapurien meininkiä ei saa häiritä. Sitten hän muutti Kemijärvelle ja minä kirjoitin sinne jonkunlaisen kortin ja sitten se vaihtui kirjeenvaihdoksi. Ja 45.16. päivä heinäkuuta on vihitty sitten. Ottakaa pojat oppia. Ja jos meinaatte, niin jatkaa sitä peliä, mitä meillä on. Muistakaa sanoa joka ilta vaimolle, että hyvää yötä rakas vaimo ja aamulla, että hyvää huomenta rakas. Meillä se rattia puserosta palasi. Kutsu jo soi ilta huudon, aakka jo laskettu on. Aattoa muistaka silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastenne lapset, teidän nyt vuoronne on. Katoppa, kun porotukka taas tullut tuo. No niin, no. Se. Orpoporo tuolla taas sen seisoo, kun se, ei ne huoli sitä porukkaa. Se on missä, onko se tuolla tiellä? Mikähän sillä on, niin tuota, ei sitä huoli, kun raukka tuolla. Kohta valmis hirvas, niin sillä onka se isäntä oppineet pitää. Siitä nykyajan koulukiusaamista ja onhan se ollut ennen. Se on hirvaksi tulossa ja se isäntä pitää pois sen tokasta, ettei pila. Se ei opeta nuorisolle pahoja tapoja. Vaikka laumahan se tieten tuo, mutta kun minäkin olen semmoinen uittojätkä, niin tuota sitä puhutaan roikasta. Roikajohtaja. Ajat muuttuu. Muuttuuko ihminen koskaan? Aina vaan pahemmaksi menee. Niin se ainakin vaikuttaa. Mm. Aivan röyhkiäksi menevät. Pahemmaksi ja pahemmaksi. Harva pyrkii parempaan. Kato, kyllä ne nyt meinaa lähteä maantielle tuosta. Rakennettiin Impin kanssa siihen mökki tuohon ja tytölle annettiin, mutta sehän sitten myi sen Kemijoki-yhtiölle. Mikä se tuossa on kuullut? No siihen on poro kuullut. Voi jukolata, näin lähelle ei kotti, että mitään. No ei täällä käydä enää, kun tuota se ei ole kuullut. Ei. Eikä oikein huvitakaan käydä. No ei se huvita. Impi oli siinä vielä, kun rakennettiin ja kattoa tehtiin, niin se oli viimeistäkin kattohuopan naulaa siellä katolla naulaamassa. Ja arvapa harmittaa koko myöhjä. Niin, että näin läheltä se kourassa. Tässä on pojan tyttörippikoulukuva. Tässä on vanhimman tyttären pojan sotilaskuva. Tässä on sitten pojan vanhimman tyttären kuva tuo. Tässä on sitten Veikko, kun täytti 50 vuotta, niin silloin on otettu kuva. Tässä on sitten Veikko täyttänyt 70 vuotta täytit. Joo, ja siitäkin on jo yli 7 vuotta. No niin. Näin. Ja nuorelta vielä näyttää. No niinkö näyttää? Mm. Kuule, ja jos on yhtä nuoren näköinen sitten, kuka on näitä vuotta täytit? Ei, minä olen nuorelta näyttänyt oikeastaan. No ei, mutta kun sopivasti on yhtä vanhan näköinen. 82, kun se oli oikein kuumimmillaan se vuotosalue, niin Veikko kyytissä Helsingin Sanomaan lehti naisia ja miehiä käyttänyt siellä Ferrikoskella entisessä syntymäkotona.
Siellä silloin asui nuori pariskunta, niin kun ne halusi haastatella, mitä mieltä vaan Vuotoksesta. Kun ne kerran haastatteli sitä Eskoa, niin se näytti kädellä, että tälle korkeudelle vesi nousee. Vielä se ainakin tuo Isolatoon paikalla, joka meillä oli Isoladon nimellä kulki. Siinä minä muistan aivan silloin, kun asuttiin täällä, niin siinä oli tuohesta tehty kattokin. Isä kuoli syyskuun 6. päivä 39. Ja sitten tuli se sota ja ne ei kaikki ne pojat asunut enää kyllä kotonakaan, mutta meitä 7 meni sinne armeijaan. 5 jäi sille retkelle, että ne hengettömänä palaili pois sieltä. Ja kyllä se äitillä on ollut ankaraa aikaa. On muistoissa vaan, lapsuusaika tuo onnellinen. Ei muistoista milloinkaan se häipyä voi. Ei varmaan elämän tuskien tie, keveä vanhana kulkea lie. Muistoissa väin säilyy nuoruuden aika aina. Kun mulla on syöpä, rintasyöpä ollut ja leikattu siellä Oulussa. 3 vuotta tulee nyt lokakuussa. Niin minä olin siellä sitten siellä diakonissa laitoksella yksityispotilaana ja siellä leikattiin. Ja sitten olin sädehoidossa siellä 5 viikkoa ja tällä lailla se on sitten. Niin nyt on sitten 3 kuun välein pitänyt aina Rovaniemellä käydä ja nyt on sitten siirretty, että 4 kuun välein. Jaha. Vaan sulla on nenäliinat matkassa. 2 viikkoa ennen pitää käydä verikokeessa täällä Pelkosenniemellä ja sitten mennä kuuntelemaan taas tuomio. Varo näitä portaita, minne on hiekuttanut näitä vielä. Kun se sinunkin kuulemma mukava joskus kävässä Rovaniemellä. Mutta ei ole, että... Minä käyn sitten, kun tuun niin sairaaksi. Kävihän minä vähän tähän tienreikään kolaamassa. Että... Tällä lailla se on tuo. Joskus pitää lähteä. Kyllä sieltä auton kohina kuuluu. No se saattaa tulla jo. Siirrytään tänne. Älä mene sinne tielle. Hei. Oliko siellä kiloja? Tänne takaa. Huomenta. Hyvää huomenta. Näkemiin takaisin.
Oliko se kettu vai mikä tuon on? Kettu, se on niin lyhyen astun. Pelän jotakin. Ei ollut paras mahdollinen keli. Tulepa sinä kuule tänne. Tä? Tulepa tänne ja pukkaa sinä tuota harjaa. Hä? Pukkaapa sinä ja tule tänne. Minäkö se joudun työnjohtajaksi? Kola sinä tuota väliharjaa tuosta. Tyhjennä tuon. Tuo väliharjaa. Eihän sinulla nyt oikein. No sillä lailla. Hyvin, no nythän se alkaa. Hyvin se siitä lähtee. Minä olen vieläkin varma, että kyllä me Impin kanssa, kun me yhtä matkaa lähdetään, niin kyllä me pärjätään. Kato, kun tormuaa tuo aurinko nuo samasti. Se on niin pilviä takana vielä. Muutama minuuttia vaille 8. 8:00 kuullaan sitten, mikä on Pohjois-Suomen vesioikeuden vuotospäätös. Mutta nyt on vuorossa vielä ennen uutisia Tina Turner, The Best. Ei sitä tiedä, vaikka kerrotaan vanhaksi tulla vielä ennen kuin tuo juttu päättyy. Tuota tiedä. Ei sitä tiedä koskaan. Se on tullut täälläkin melkein semmoinen sääntö, että 103-vuotiaaksi jos elää, niin sitten se tulee se noutaja viimeistään. No. Ennen menee vaan. Niin. Sittenhän sen tietää vasta. Tuo meidän kello ei ole vanhantunut kyllä, kun eessä kävellä perskuttaa vielä. Niin. Ei sitä näy vanhuus vielä lailla. No niin, nyt se alkaa. Aletaanpas kuuntelemaan nyt. Joo, että joutuuko Kemijoki-yhtiön herrat istuttaa metsiä vai annetaanko meille telotus tuo? Päätöstä Kiisterin vuotoksen altaan rakentamisesta. Ja juuri tullut tieto kertoo, että Pohjois-Suomen vesioikeus on hyväksynyt äänestyksen jälkeen vuotoksen tekoaltaan rakentamisen. No niin, vesioikeus kuitenkin hylkäsi töiden aloittamisluvan, eli päätöksestä voidaan valittaa Vaasan hallinto-oikeuteen. Vuosikymmeniä kiistelyn vuotoksen vaiheita selvittelee... Tuo oli odotettavissakin. Vuotoksen altaan voi sanoa olleen eri nimillä Kemijoki-Oyn suunnitelmissa siitä lähtien, kun yhtiö perustettiin vuonna 1954. Vuotoksen altaan rakentamisessa on kyse vesivarastojen lisäämisestä Vähäjärviseen Kemijoen vesistöön. Altaan yhteyteen on suunniteltu rakennettavaksi myös voimalaitos. Pelkosenniemen, Savukosken ja Sallan kuntien alueelle sijoittuvan tekoaltaan pinta-ala on laajimmillaan 236 neliökilometriä. Vuotoksen säännöstelyväli on 8 metriä. Altaan vedenpinta ajettaisiin alarajalleen keväällä ennen tulvien alkua. Kemijoki Oy:n mukaan vuotoksen allas mahdollistaa lisäkoneistojen rakentamisen ja toiminnassa oleviin Kemijoen voimalaitoksiin. Yhtiö laskee, että vuotoksen myötä laitosten tehoa voidaan nostaa noin kolmanneksella. Kemijoki Oy jätti lupahakemuksen altaan rakentamisesta Pohjois-Suomen vesioikeudelle vuonna 1992. 10 vuotta aiemmin maan hallitus oli päättänyt, ettei allasta tehdä. Vuosikymmen myöhemmin poliitikot olivat sitä mieltä, että kyllä se sittenkin kannattaa rakentaa. Alueen kuntien kannat hankkeeseen ovat vaihdelleet vuosien saatossa. Nykyisin kaikki alueen kunnat kannattavat altaan rakentamista. Lupakäsittely hidastui huomattavasti, kun poliisi ryhtyi tutkimaan Pohjois-Suomen vesioikeuden jäsenten saamaa kestitystä Kemijoki Oy:ltä. Helsingin hovioikeus tuomitsi yhden tuomarin ja kaksi muuta vesioikeuden jäsentä tuottamuksellisesta virkavelvollisuuden rikkomisesta. Itä-Lapin alueen kunnissa vuosikymmeniä jatkunut epävarmuus ja kiistely altaasta on aiheuttanut välien rikkoutumisia, ahdistusta ja elämänuskon menetystä. Tällä hetkellä allasalueella asuu enää vakituisesti yksi päänsä pitänyt perhe
joka ei ole suostunut Kemijokioen losintaan. Se on valhetta ja vihapuhetta. Paavo Karvonen on jätetty syrjään. No niin, ja Perälässähän on myös poromiehiä, jotka vastustaa Allasta. Suomen EU-tuomioistuimeen lintu- ja luontodirektiivin rikkomisesta. Vuotospäätös on Pohjois-Suomen vesioikeuden viimeisiä päätöksiä, sillä vesioikeus lakkautetaan tänään. Minä olin yksin täällä kotona silloin ja minä nukun vasemmalla kyljellä tuolla kamarissa. Se neljä aikaan herätettiin minut, oikeasta olkapäästä otettiin kiinni ja heilautettiin. Ja minä nousin istumaan ja kysyin, että mitä nyt? No kukaan ei vastannut tieten mitäänkö, eihän siellä ketään tieten muita ollut, mutta minun mieleen alkoi tulemaan sanoja. Minä tulin tänne Pirttiin ja se oli toukokuuta, niin minä viiteen mennessä olin kirjoittanut sen ylös. Minä sitten panin sen nimeksi, että itkuvirsi Vuotoksesta. On Vuotokselta metsät hakattu ja Ruotsin muuttajien kampet pakattu. Itkuvirrestä me saamme voimaa, sen on panneet meille kunnan herrat soimaan. Hyvät herrat Helsingin, se Vuotos allas, yksistään on teidän vallas. Me kunnan johtajakin tarvittiin, ja oikein viisas siihen valittiin. Uusi mies on hällä uudet aatteet, meillä sellaiset ne oli vaateet. Hän on varmaan aivan uutta maata, on aika itkuvirren laata. Oli toimessansa päivän kaks, kun jo ilmeet muuttui vakavaks. Liikutuksest ääni väräjää, kunnan vaakunakin täräjää. Hyvät herrat Helsingin, tehkää meille Vuotos allas, sehän yksistään on teidän vallas. Täältä väki muuttaa hiljaa pois, kaikki niin kuin paha unta ois. Joku sentään maata vielä tonkis, kunnan herrat särkiä vaan onkis. Joku sentään maata vielä tonkis, kunnan herrat särkiä vaan onkis.